Are you with me? Morjesta vaan kaikille, se on IFR sitä Waves täällä, ja nyt tois tää Questions and Answers video tai lyhennetty Q&A. Mä en oo kerännyt tehdä nyt tätä vielä, kun mä oon ollut pois kotoa tosi paljon kaikkea, mutta nyt mä oon täällä ja videota rupee tulee ja niin, tehdään nyt tää ja sitten joo, tää on jostain mun webcamina jotenkin huono, että mulla on ihan outo joku tän Acerin oma softa, eikä tää edes, mä en sit, ei tää saletti edes oo 720p, niinku 720HD. Tää voi olla aika kämmäinen tää laatu tässä mun kamerassa, mut nyt mä en voi tehdä mitään parempaa, niin kun mä en viitti kummiskaan kännykällä itteeni kuva, kun mun pitää lukee nää kysymykset kans tässä samalla, mutta joo. Katsotaan mikä on ensimmäinen kysymys. Polas kysyy 3 kysymystä näköjään. Paras muisto God-hetkistä, sitten paras klippi minkä oot hitannu. Minkä ikäisenä olisi aika lopettaa videoiden tekeminen? Okei, toi ykkönen paras muisto on varmaan se Kumeoina Sirjotti silloin joskus. Varmaan 2 vuotta siitä on aikaa jo about. Mä tein se Riot RC:n. Mä en millään usko, että mä pääsin sisään ja kaikkea. Mun kaverit vaan sanoi, että kyllä sä pääsit. Niinku, se oli se perasikki. RC ja silleen niinku, et en mä uskonut tai mitään, mut sit se yhtäkkiä se Xbox-liideri kysy multa muskypeä ja niin. Sit se vaan sanoi mulle, että haluaisit se joinata, että se on RC oli sikki. Ja se oli silloin, kun Bokaks oli tullut, et siin, niinku siis se oli ihan. En mä nyt halus niinku kehuskella itseäni tai mitään, mut kukaan ei vetänyt siin mitään niinku hirveen hienoa. Ja se oli privaatamatch RC ja VTV, niin se vaan pystyi hakkaa sitä privaateen niin paljon kuin halus. Mä yritin hittaa siihen aikaan mahdollisimman hyvin sotteen, kun mä vaan pystyin. Tai se MP2. Mutta joo, asiasta kukkaruukkuu. Toinen kysymys oli, mikä on paras klippi, minkä oot hitannut? Mä varmaan laitaisin pyörii tähän taustalle. Se on Derailissa 720 Glide Across Mappi. Siis mulla ei ollut mitään. Siis mä näin sen jätkän juoksevan siellä, tää oli non-setup kilkemi silloin siihen aikaan. Niin mä näin sen jätkän juoksevan siellä yhden aiden takaa, minkä te varmaan näette nytte. Ja sit niinku, mä vaan ajattelin yrittää ja sit tuli headshotia. Mä osuin, mä olin sanoin, mitä? Ei vittu, mä rupesin yksi vaan flippaamaan mun huoneen, se huusi ihan täysin. Nyt sua huutaa turpa kiinni, mitä vittu sä huudat siellä. Kun mä pelasin Loadien kanssa, niin mä pelasin yksin niinku, et en puhunut kenettä mitä, mä vaan flippasin itse täällä himpas. Mut joo, se varmaan tulee tähän nyt. Sitten, minkä ikäisenä saa aikaa lopettaa videon tekeminen? En mä näe silleen mitään estettä lopettaa minkään iän perusteella, kun ikä on vaan numerohan niitä vanhoikin YouTubet tai tosi paljon sellaista, että ei siinä mitään. En mä sanois, että olisi mikään tarve lopettaa minkään ikäisenä, mut niinku. Niin, en mä oikein vaan vastaa tuohon mun mielestä vaan, että ei sillä ole mitään väliä minkä ikäinen on, jos tekee, jos tykkää tehdä videota, niin on hyviä videota ja porukka on ollut katsoa niitä. Mutta joo. Jet Robsir kysyy, nimeä kaikki näkit mitä tiedät. Naxwap, Tittynäk, Adelenäk, Mä en tiedäks ruveta miettiä mitä enempää, mut joo, just niinku kaikki tietää, että näkki, nänninäkit sun muut joo. Kaikki tietää ne, mutta joo, seuraava kysymys. Osku, elänkö mä? Kyllä musta tuntuu, että sä elät. Smoothie. Joo. Zeus Ambi, pääsinkö tokst? Sä oot jo. Sähän oot ollut alusta asti siinä. Trusti, onko Vikkula äijä? Ja Kapa on näköjään vastannut mun puolesta siellä, että kyllä on, Vikkula on vitun äijä. Paras klaani, miss oot ollut? Mä en nyt niinku tiedä, mitä tässä haetaan, että paras klaani sille, missä mä oon viihtynyt, vai niinku paras standardeiltaan siihen aikaan, että niinku ylivoimaisesti kaikista paras, missä mä oon eniten niinku tykännyt olla IFS:tä tottakai, mut niinku ehkä standardeiltaan paras tiimi, missä mä oon ollut, on ollut varmaan siihen aikaan taisi olla. En mä oikein osaa sanoa. Varmaan auto. Auto taisi olla siihen aikaan aika hyvä.
jostain, taisi olla auto. Ja sitten, Prebsy OG, milloin aloitit kodin pelaamisen? Ja sitten niin toinen kysymys kanssa samalta, isoin klaani missä olet ollut? Ja sitten kolmonen, perse vai tissit? Ja en tehnyt My Dead Top, mäkin ilmoittiin. Okei, toi eka kysymys, milloin aloitit kodin pelaamisen? En mä oikein tiedä, siis se oli niinku... God 4 oli just niinku julkaistu ja mä pelasin mun serkun poikaystävän luonnosta silloin joskus niinku kämppeiniin ja netissä yhdellä baarilla. Se oli ihan hirveetä, niin tota, en mä tiedä, sit se lähti jotenkin, mun mielestä se oli ihan sika hyvä peli, kun mä olin joskus ihan helvetin kauan aikaa sit pelannut jotain sotapeliä tietokoneen, eikä ollut mikään CS tai tällainen, se oli joku ihan ihme peli, mut niinku mä vaan jotenkin tykästyin siihen, kun se oli niinku sellainen, se näytti kaikki niin siistiltä siihen aikaan. Ja niinku mun mielestä se oli just silloin, kun joku Pleikka 3 oli tullut. Niin, mä olin eka kodi, minkä mä aloitin, kun God 4 oli julkaistu. En nyt tiedä, mikä päivä se on, mutta niinku silloin, kun God 4 julkaistiin, niin silloin mä aloitin pelaamaan. Isoin klaani, missä mä oon ollut. Itse en mä tiedä subeista. Vai? No varmaan subee se meinaa, mutta niinku... En mä tiedä. Varmaan... Isoin klaani. Milloin se on? Musta tuntuu, että... Se, missä mä oon ollut, missä on eniten subeja, on varmaan Haike. Se on varmaan niinku se, missä on ollut eniten subeja. Mutta joo. Sitten Prebsy OG 30 perse vai tietysti perse, totta kai. Sitten Zyner. MV2 vai MV3? Käytätkö EB:tä? Totta vitus, MV2, en käytä EB:tä. En oo ikin käyttänyt. Mystikals, omistatko vauhtilasit? Omistan mä. IFstä Darkki. Blondi ja hyvä perse vai brune ja isot tissit? Mä en nyt niinku... Mun pitäisi niinku valita noitten kahden väliltä. Et niinku blondit hiukset vai... Ja hyvä perse ja isot tissit ja brune. Niin. Ei just tän värillä ole periaatteessa niin väliä. Otan sen blondi ja hyvä perse, mutta mä tykkään kyllä enemmän bruneista. Everlax. Onko mä paras? No tässä on ihan paras. Kommas mun video kiitti siitä. Mun case on 7. Onko sulla Bowner? Mitä harrastelet? Kerroin oudon piirre itsestäsi. XDZ mehukarhu. Mä sanon vaan mehukarhu. Mitä harrastelet? Ja kerroin oudon piirre. Mitä mä harrastelen? Mä en oikein osaa sanoa tohon mitään, niin kuin, mitä mä just harrastan, mut niinku... Mitä mä harrastan? No, pelaan videopelejä ja harrastan autoja aina kun kerkeen, niinku... Ja sitten... No mä skeittaan jonkun verran ja... Vitsi, mä olisin kyllä päästä jossain vaiheessa laskettelemaan, mutta vittu kun ei oo pyrkkaa tai mitään hyvää laskettua rinnettä lähellä, mut niin. Nyt mitä mä teen? Släpy. Mikä on parasta kesässä? Mihin kodtiimiin haluisit? Ja sun lempi 5 editorit. Mikä on parasta kesässä? Kesässä parasta on varmaan se, että on lämmin, aurinko paistaa, ei ole pimeetä, ei ole synkkää, ei tarvi mennä tuonne ulos pelkäämään vittu, että siellä jäätyy kuoliaaksi. Ehkä se on se kaikista paras. Ja totta kai se, että on pitkä loma. No siinä on kaksi asiaa, mutta kumminkin. Ja mihin kodtiimiin haluisit? Facewag, en mä tiiä. Mä oon tyytyväinen IFFatsataan, mut niinku tottakai kuka ei menis Faceen, mut niin. Ja sitten, toppii sun lempieditorit. Mun pitää sanoa, että tota... Mun ihan niinku mun lemppari on Tyrant. Obe Tyrant on mun yksi lemppari. Ja sit varmaan Agony. Silloinhan vittu hyvä editing tyyli ja... Niinku sellainen original, sellainen vitun niinku... ylikliini, et se ei raiskaa mitään efektejä liikaa. Et kaikki on aina just bueno mun mielestä sen editeessä, et se on tosi hyvä. Esim. Infinite 2, ei vittu, se editti on sairas. Ja sitten, 3 pitäis me valita. Jos näitä vanhoja editoreja lasketaan, mitkä on ollut mun mielestä siinä aikanaan hyvin edittää, niin Face Feudal, mä en nyt tiedä miten sanotaan, mutta siis siihen aikaan kun Feudal edittas Faceille, niin ei vittu, ne oli niin cleanen editit. Et Feudal 3, sitten 2 vielä pitäis valita. Pitäisikö mun varmaan ottaa joku suomalainenkin tähän mukaan? No mut siis... No Släpy, sä oot tota tosi hyvä edittää. Mä tiedän sen. Sä oot mun mielestä Suomen paras editori mun silmissä. Sulla on niin clean style ja kaikkea, et...
niin sä oot neljäs, sit viides ois varmaan tota... En mä tiedä, se facepeng, joka just pääs faceen, silloin tosi hieno tyyli edittää. Mä tykkäsin tosi paljon siitä Redissä takoo Team Takesta, et varmaan facepeng. Felix Acapellus. Pulli. Area hashtag KMG. Reloadilla vai ilman? Totta kai reloadilla jos vaan onnistuu, mutta ei mun mielestä niinku... Jos sotissa ei oo reloadi, ei se tee sotista yhtään rumempaa. Tai no joo, kyllä se tekee vähän rumemman, mutta se ei niinku... Se ei oo huono. Siis sille periaatteessa mitään merkitystä, onko siinä reloadia vai ei. Mut niinku... Kyllä mieluummin reloadilla. Sitten IFRsta Mipe, 6 kysymystä, huhhuh. Kuinka paljon vihaat hyttysi asteikolla 0-10? Ehkä varmaan kuin 3, mä oon ollut niin paljon niitä tekemisissä mökillä ja kaikkea. Mä oon tottunut niihin, että en mä niin vihaa, mutta onhan se järjestettävä, kun ne vittu lentää korvaa. Ja sit sä nukuttu, ääni kuuluu koko ajan ja jne. Mut tota, minkä ikäinen oot? Mä oon 18, täältä helmikuun 9, 19, et on 97. Onko mulla rahaa? No ei vitus, mä oon ihan helvetin päin, mulla ei ikin rahaa. Neljäs kysymys. Kuinka paljon sulle pitäisi maksaa, että sä olisit lusikallisen paska? En söis vaikka maksettais vittu malta, en söis. Me ollaan sen täällä tehnyt humalassa. Mä luin ton kysymyksen yksi päivä, mulla oli joku mielessä, mä unohdin sen nytte. Joo, no... Kai se varmaan menis siihen, kun... Me oltiin mun... Niinku sellaisen vähän isomman porukan ryppäämässä, minä, mun sisko ja jotain muita, niin... Mun vanhemmat ei silloin vielä tiedä, että mä niinku ryyppään ja niin ryyppään. Ja sitten ne soittaa mulle, että no niin mistä ootte, tulkaa himaa ja kaikkea. Niin mä vaan sanoin heti ensimmäisen mutsille, että Laura on vessassa, että se ei voi tulla puhelimeen. Ja sitten me puhutaan tai jaadi siihen hetkeen. Sitten mä oon vaan, sit tota, mutsi kysyy, voiko mä nyt puhua Lauralle. Mä oon silleen, Laura, ootko puhelimeen? Ei niin, se on vessassa. Silleen mä jäin kiinni. Mä vittu mä oon retardi. Oletko edes ollut humalassa? No, mä oon humalassa. IFRstä Rei. Spreillä vai ilman? Spray. Tootte nähnyt mun videosta, mä tykkään sprayaa. Ja mut siinä oli näköjään kaikki kommentit tällä kertaa, että... Jos te tykkäsitte tästä videosta, niin tota... Muistakaa likeä ja kommaa tää nytte, ja... Jos te haluatte nähdä näitä lisää, mä voin tehdä 800 subikohaa seuraavan. Et niinku... Tai 7. Jompikumpi, se 800 tai 700 subikohaa, mä voin tehdä toisen. Ja ei siinä mitään, mä rupean nyt taas varmaan tässä duunalle videoittelemaan ja jne, mutta ei siinä muuta. Sosiaalista websiä, I'm out. Peace.